Huomenta. Täällä huus oli ihan sekaisin, kun nyt on toinen siivouspäivä. Eilen aloitin ja enkä halua tehdä videoakaan, kun ketäpä se nyt siivoaminen kiinnostaa ja ikkunanpesu on vähän semmoinen suursiivous tavallaan. Nyt selvisi se mustapikkinen kissa, mikä on tässä pihassa pyörinyt Jessen kaveri, niin sen nimi on Muru. Ja se asuu tuossa muutaman sadan metrin päässä. Ja se tyttökissahan se on, ja sitten minusta tuntuu siltä, että sitä ei ole leikattu, kun sillä taitaa olla nyt semmoinen aika, että se sen takia kuleksii tiellä. En tiedä, liekö Jesse sitten ressukka ainut poikakissa tällä kylällä, ja Jesse kun on leikattu, niin eihän Jesse ymmärrä mitään semmoisesta, jos tyttökissa ei se kiemurtello. Että miten se tuolla lailla. Jesse monta kertaa tulee sisälle sitten ja kuulostelee, että ulos lähtiessäänkin, että onko se Muru lähiympäristössä. Ja jos näkyy Murusta vilaus tai kuuluu morvaaminen, niin Jesse tulee takaisin sisälle. Ei se voi pikkunen poika ymmärtää, että mitä se semmoinen on. Mutta selvisi se mysteeri, ja se on niin 3-vuotias about, että ei se, se on vaan pienkokoinen. Siitä voisi kuvitella, että olisi leikattu, kun, että silloinhan saattaa se kasvu pysähtyä, mutta muista merkeistä päätellen, niin ei ole ehkä leikattu sitten. Niin, Jesse meni ulos tuulettumaan, kun imuri otetaan esille, niin silloin se lähtee, mutta en nyt kyllä ottanut imuria, kun eilen imuroin ja siivosin muuten koko huusholli. Elää revi minun sitä verkkoa, hyttysverkkoa, elää. Et sinä pääsi siitä kovin pitkälle, vaikka kuin kiipeisit. Jesse on menossa aamulenkille. Hyttynen on tuolla ikkunan välissä. Siis eilen siivosin olohuoneen ikkunat ja pesin ja tuon välihuoneen ikkunat, ja nyt on keittiö hyrskymyrskyn, kun nyt jatkan muuten, on siivottu, mutta jatkan pesen ikkunat keittiöstä ja verannalta. Sitten on juhannussiivous tehty. Kukat on nosteltuna pöydälle ja muutenkin huusholli näyttää siltä, että ei ole siivottu, mutta kyllä perussiivous on tehty, nyt vaan järjestellään sitten tavarat paikalleen, niin olohuoneeseen ja tuohon välihuoneeseen vaihoin verhot, mutta tänne en kyllä vaiha. En tiedä, pitää nuuskutella, onko ne kovin pölyiset, jos pyöräyttäisi pesukoneessa. Nehän saapi illalla panna sitten jo takaisin kuivaa niin nopeasti. Eilen sateili vettä. Tänään on viileä tuuli, mutta pitäisi olla poutainen päivä. Mutta ei se nyt tätä ikkunanpesua hirveästi haittaa, sato tai paisto. Melkeinpä parempi pilvisellä säällä pestä ikkunoita, kun auringon paisteella sitten aurinko niin nopeasti kuivattaa sen pesuveen, että ei kerki lastalla vetelemäänkään. Nyt on näköjään huomaan tullut nuppuja tuohon lumipalloheisiin. Pitää vahtia, ettei tule niitä elukoita, mutta minä jatkan näissä merkeissä tätä päivää. Ikkuna on pestynä nyt siitä sisäpuolelta ja välistä ja ulkoa. Eikä välissä ole, niin kuin samaa huomasi, olohuoneen ja tuossa välikammari ikkunassa, että ei välistä juurikaan ollut likaantunut. Syksyllähän minä viimeksi olen ne pessy. Mutta nyt verhon kävin vaan kopistelemassa, nouskuttelin sitä ihan hyvälle tuoksuun. Kopistelin pölyt pois ulkona ja laitoin paikalleen. Ja nyt rupeen pyyhkimään yläpölyt, eli nuo komeroiden pieliset. Ja sitten viimeiseksi pesen tuon ikkunan. Vettä säästääkseni. En paa tuota ikkunanpesua, tämän ikkunanpesu vettä viemäriin, vaan pistän siihen vaan tolua ja pyyhin nuo yläpölyt. Ja sitten vaihan puhtaan veden ja otan tuon toisen ikkunan.
nyt kun on suotta työkahto, onko puhas ikkuna, kun on tuo harmaa kaihi, niin kaikki ikkunat näyttää yhtä puhtailta tai yhtä likaisilta, olipa ne pestyt tai ei, mutta helakasti paistaa aurinko, mutta vaan 10 astetta on lämmintä tässä, mihin tässä on mittari, mihin aurinko on paistanut nyt aamupäivän silloin, kun on paistanut, että välillä on pilvessä. Ja kylmä semmoinen enempi pohjoisesta varmaan idästä ehkä tuo tuuli. Mutta kaikki otetaan vastaan, mitä annetaan. Hyvää siivoussää joka tapauksessa. Nyt ollaan aika korkealla. Nämä on nämä yläpölyt, niin keittiön yläpölyt siitä hankalia, kun siellä on vähän niin kuin rasvan kanssa sekoittunutta pölyä ja sitten on kynttilöistä nokkee. Mahdollisesti tullut talve aikana ja puuhellakin ehkä lajissa. Silloin tällöin savua tupsauttaa, niin ihan sille on tehnyt, että voimakasta pesuainetta tällä kertaa, se oli nimeltään tolua, niin kaatanut tähän sitten. Tämä on nyt jo pesty ja ihan luutulla vaan hangannut, niin se vahva pesuaine irrottaa sen rasvaan tarttuneen pölyn ja rasvan. Tämä on nyt kaikki pyyhitty ja tuolta puolelta kanssa. Niin nyt jäi enää tämä mikroaaltouuni ja tuossa taittaa tuo jääkaappi pakastimen päällä olla pikkunen pätkä pöytälevy. On se pakastimen päällinen tai jääkaapin päällinen pyyhittävä. Joo, että hyvällä mallilla. Tulee kyllä hirveän raikas tuoksu keittiö. Lapsena oltiin semmoista peliä, tuli mieleen, että peiliä piettiin niin kuin ylös alasin tässä leuva alla ja sitten käveltiin sillä tavalla, että niin kuin katto näytti lattialta ja kynnysten tai noitten, niin kuin noitten oven kohdalla, kun oviaukkojen kohdalla on nuo tuommoiset, niin ne näytti niin kuin korkeilta kynnyksiltä, niin sitä harpottiin. Se mukavaa peliä oli kokkeekin. Peili vaan tähän leuva alle ylös alasin, niin. Ja sitten koittaa kävellä. Huonosti varmaan selitin, mutta siis sitten niin kuin siitä peilin kautta katsotaan sitten. Tällain minä lorautan tänne tölyä. Ja täällä on näitä jemmassa, näitä. Mitäs nämä nyt oli nimeltään nämä, kun minä laitoin. Tässä oli nämä. Jouluajan roikkuu aina ne ikkunassa, ne valoverhot. Tässä on sävyero, entinen seinä ja seinämaali ja uusi seinämaali. Kun tässä oli aikaisemmin semmoiset kapat, niin minä en silloin kun maalasin, niin en ottanut niitä irti, mutta sitten jäljestäpäin otin irti ja vaihoin tähän semmoiset perinteiset kiskot, missähän niitä nyt on, ei ole tässä näkyisellä. Sellaiset tämmöiset kaarevat metalliset, mihin verho pujotetaan. Ne on ihan parhaimmat verhotangot. Ajattelin eilen olohuoneen ikkunoita pestissä, että pitäisi sinnekin vaihtaa. Siellä on myös semmoiset kontit tässä. Ei ole ne enää kivat. Ja sitten siinä ne kiskot siellä sisällä piilossa, missä on klipsuilla kiinni sitten verhot, niin tosi kettumaiset, nätisti sanottuna, tekisi meillä sanon rumemmin. On niin hankalat siihen verhot laitella ja ottaa pois. Minä viskaan nämä nyt tuonne pesuvesisankkoon, nuo naulat, niin ei pompi pitkin lattioita. Siis siihen pistin johonkin kohti läjään tolua ja nyt vaan tällä luutulla pyöritän, niin rupeaa likaa irtoamaan. Pannaan sitä lupulla pois eestä. Vähän tämä on semmoista, eipäs kukaan puhu koskaan turvavälineistä, kypäristä ja muista, kun naisten hommista on siivoushommista kysymys, mutta anna ole, jos vaikka pikkusen moottorisahalla sahaat ilman turvavälineitä, niin heti
Heti siitä saa kuulla, mutta tietysti hyvä asia, turvallisuus on aina hyvää tässä nyt. Ei turvakengät paljon tässä hommassa auta, mutta aika kovasti se sattuu, jos tästä astuu harhaan ja pöydän reunalla kipottaa seistä villasukat jalassa. Mutta en ole varmaan niin kuin vuoteen, että joskus oikein kun on innoissani ja aikaa, niin sitten siivoo jouluksi ja juhannukseksi näin tarkasti. Mutta nyt varmaan on, että viimeksi on viime keväänä nämä pyyhkinyt. Sitten mä käyn huuhtelemaan tämän luutun ja ihan puhtaalla luutulla vielä sitten viimeistelen. Mutta siitä lähti sitten tuonne. Mitenköhän minä tuonne pian sen turvallisesti menen. Pitää varmaan hakea yläkerrasta ne aamallin tikkaat, niin en tästä en varmaan edes yllä. Tuonne peränurkkaan. On piettävä kuitenkin toisella käillä kiinnikkiin. Ja pölyynähän tuo on. Sitten yksi vaihtoehto on vetästä tuo. Niinpä minä tajan tehdäkin, vetää sen tuon jääkaappipakastimen pois paikoiltaan. Sitten minä yllän noilla jakkaroilla siihen keittiön ja tikkailla pyyhkimään. Ja sitten samalla saa imuroida ja luututa tuon nurkan tuolta lattian. Joo, tehdään silleen. Sitten pitää muistaa päästellä tuo lamppu. Irti se on semmoinen pitkä loisteputki. Valaisin, niin puottaa sieltä pois nuo kuolleet kärpäset ja pyyhkiä sieltäkin pölyt pois samalla, kun on ruvennut suursiivoista tekemään. Tämmöisiä tarkoitin, tämmöisiä vanha-aikaisia verhotankoja. Minusta nämä on ihan parraimmat. Mutta minä otan nyt tuon valaisimen alas, niin en unoha. Siinä on nyt keittiö. Valaisimeen tämä varjustin. Ei ole hirveästi, mutta jonkun verran on talven aikana tullut kuolleita öttiäisiä tuonne ja tuota. Ärsyttää istua tuossa aamukahvilla, kun aina jotenkin katse tuonne lamppuun nousee, niin aika usein tulee kyllä tätä puhistettua. Menkään kuolleita lukin sinne ja sitten lasketaan vettä ja pyyhitään tolulla tämäkin. Ei tuo hirveän pölyinen ole. Nyt on ikkunat pesty ja verhot puisteltu ja pöytäpintoja pesty kans. Ja yläpölyt ja alapölyt niin sanotusti. Keittiö rupeaa olemaan nyt siisti. Nyt joutuu vaan lattia vielä imuroimaan ja ruoka on lämpimässä. Lattia imuroimaan ja moppaamaan. Tuli niin paljon noita pölyä tuolta leijalit. Tietenkin, mutta ei se mitään. Loppupäiväksi on sitten ihan muuta ohjelmaa tiiossa. Eilen tännehän ei tiistaina eikä torstaina tule posti, mutta eilen kävin postilla. Ja minä olen tämän, niin kuin tämän videoiden teon kautta saanut paljon kivoja uusia ystäviä ja tuttavia. Ja sitten eilen sain kortin. Meinas itku päästä, katoin, tuli mieleen ihan lapsuuden ajan kiiltokuvat, kun on niin nätti kimmeltelevä tuommoinen seppele tuon siilin päässä. Kiitoksia ihan hirveästi kortista. Varmaan ette arvanneetkaan, että minulla on näillä näppäimillä syntymäpäivät, niin ihan voisi olla vaikka syntymäpäivä onnittelukortti. Mutta terveisiä Deisille ensinnäkin Veronikalta, Jesseltä ja Elsalta. Ja sitten Deisin perheelle kans kiitoksia ja kiitoksia kortista ja kiitos muistamisesta ja hyvää kevään jatkoa täytyy varmaan sanoa ja kesän odotusta. Siellä Tampereen seudulla on varmaan jo samoilla varmaan suurin piirtein tasoissa kesän tulo, että omenapuut kukkii ja tuomet on jo kukkineet. Ja kesäterveiset sinulle, Veronikalle, Elsalle ja Jesselle toivottaa Deisi, mummeli Tampereelta ja perhe.
Daisykin on mummeli, niin kuin tuo Veronikakin alkaa olla jo mummeli, mutta aivan älyttömän ihanan kortti oot löytänyt. Siili on siinä niin suloinen kukkaseppele päässä. Mutta minäpä rupean nyt syömään ja sitten lähden iltapäiväksi muihin hommiin, niin en osaa sanoa, tullako sieltä video. Luultavasti ehkä ei. Sitten on mielessä vähän jotain leipoa vielä illan kähmässä, mutta katsellaan. Mutta ihana on raikas puhdas keittiö. Tämä ikkuna piti ihan harjan kanssa pestä, missä leivon aina, niin tuosta vatkatessa aina sen verran roiskuu. Vielä ihan niin kuin äsken, kun verhoja laitoin ja katoin ylhäältäpäin, ihan niin kuin joku taikinatahra siinä olisi ollut. Mutta on se nyt ainakin puhtaampi kuin tähän mennessä. Pitkä aikaa olikin, kehtasinkin kateilla. Aina vähän luutulla pyyhkäsin, mutta eihän sen tuntu, että pahentaa vaan. Mutta nyt on hyvät kirkkaat ikkunat. Mukavaa torstaipäivän jatkoa ja palataan. Heippa!